Joo, puhutaan aurinkoenergiasta. Mä oon tällä hetkellä Porin 6. kaupungin osassa Tapio Vuorisen tontilla. Ja itse asiassa Tapion kanssa istutaan tämän talon harjalla nuohoja varten tehdyillä telineillä. Ja nämä aurinkokennot, hyvin tuoreet sellaiset, on tässä nyt sitten paikalla. Kyllä. Tämähän asennettiin viime viikolla kaiken kaikkiaan 30 tällaista aurinkopaneelia. Sulla on erittäin aurinkoinen paikka, koska tämä Porin 6. kaupunginosa on nyt ylipäätään hyvinkin tämmöinen avara alue, kun mietitään, että on täällä muutamia vähän korkeampia puita, mutta eipä tässä mitään esteitä ole. Eli hienosti paistaa aurinko kahdelta suunnalta nyt näille paneeleille. Joo, tosiaan no, aiemmin itsekään tässä katolla käynyt tätä pohtimassa, toki on tuolta alaperspektiivistä pohtinut, mutta tosiaan nyt näen kyllä, että tämä on kyllä varsin otollinen tähän hommaan, koska ihan 360 astetta tässä on niin kuin käytännössä aurinko pääsisi paistamaan, eli kaikki aurinkopaisti kyllä osuu hyvin, että ei ole nyt mitään esteitä ei ole. Minkälainen prosessi tämä oli asentaa nämä aurinkopaneelit? No itse prosessi omalla kohdalla meni sillä tavalla, että naapurin kaveri suositteli ja hetken pohdin ja ajattelin, että laitetaanpa tännekin. Ja järjestelmä tilattiin viime maalis-huhtikuun taitteessa ja tuolloin ilmoitettiin asennusajankohdaksi toukokuun loppu. Mutta ilmeisesti kysyntä on aika kova ollut, koska sit se niin sanottu vaan 8 viikon toimitusaika, niin käytännössä se sitten venahti 16 viikkoon. Toki se venahdus lisä 8 viikkoa, niin tiedotettiin kyllä silloin se ensimmäisen 8 viikon jälkeen, ettei täällä niin kuin päivittäin asiaa sitten täytynyt odotella. Kun asennuspäivä tuli, tai oikeastaan asennuspäivää edeltävinä päivinä tänne oli tullut eri tavaratoimittajien toimesta, tuli paneelit ja sitten nämä inverterit, tänne tuli 3 kaiken kaikkiaan erillistä lähetystä tätä tavaraa, ja asentajat saapuivat sitten sovittuna päivänä. Itsekin odotin, että täällä olisi ollut, en minkään laadun takia, vaan ajattelin, että varmaan, kun se oli 800 kiloa paino noin paneelit, niin että varmaan tänne tulee joku paikallinen urakoitsija sitten nostamaan näitä paneeleita tänne katolle, mutta vielä mitä, 2 reipasta terhakkaa 30 nuorta miestä, niin ne tuli tikapuita pitkin katolle ja kantoilivat nämä yksitellen, tai ensin laittavat nuo asennusmateriaalit, porailivat tuonne kohdelle ja selkeä toivat nämä paneelit, jotka painaa noin 20 kiloa pala. Ja käytännössä kaksi täyttä työpäivää taistelupari sitten näitä asensia nätiltä näyttää. Minkälaiset kokemukset sulla nyt on, kun sähän pystyt vaikka kännykästä katsoa, paljonko energiaa tulee ja paljonko sitä menee verkkoon, niin minkälaiset kokemukset, onko nämä nyt niinku pelittänyt? Joo, sinähän kävi niinku lapsella vähän, että ehkä se menee tässä ohi, mutta tämmöisen runsaan viikon kokemuksen perusteella, niin sitähän on tullut pelattu niinku videopeliä, että kun ei ole mitään tekemistä, niin täytyy katsoa, että paljonko tässä oikein tienataan, että mihin nämä kaikki rahat laitetaan ja... Mutta oikeasti ajateltuna, niin se on kyllä ihan näppärää, eli tuolla on tällainen inverteri tuolla talon päädyssä, joka siis muuttaa tämän näiden paneeleiden aurinkovoimalaan, joka on tämän hieno kokonaisuusnimi, niin tuottaman sähkön sitten sellaiseen muotoon, että me voidaan käyttää sitä tässä omassa taloudessa. Ja se inverterin kyljessä on suoraan suomen kielellä toimiva valikko kautta näyttö, joka kertoo, mitä tapahtuu, paljonko tulee kyseisellä hetkellä kummaltakin lappeelta, kun meillä tässä on niin sanottu itä-länsi-asennus, eli molemmilla lappeilla, ja se sama leikki näkyy sitten kännykässä. Eli tuolla kadulla kuljeskellessa voi katsoa, että jaha, paljonko tänään tätä tulee ja mikä juuri tällä hetkellä. Ja sitten siellä on tietysti, voi asettaa tällaisen sähköhinnan, että mikä se sähkön hinta on tällä hetkellä. Niin siitä voi noin leikinomaisesti sitten katsoa, että paljonko voimaloitsija tässä nyt tienaa. Niin sä oot sähkövoimaloitsija. Kyllä. Että käytännössä se menee niin, että niin sanottu voimalan tuottama sähkö niin menee suoraan käyttöön. Eli ohittaa tämän niin sanotusti valtakunnan verkossa tulevan sähkön tässä meillä ja nyt sitten meillä aukeaa tämmöinen oma, nyt voi olla väärä termi ja tuleekin, käyttöpaikka niin sanotusti, niin kun se auki tuonne sähkölaitoksen suuntaan, niin se sähkö sitten, joka ei mene meidän omaan käyttöön, niin tällä kesällä kuulemma sitä nyt sitten syntyy paljon enemmän ja niin kuin näyttää se sähkö, mitä me emme itse käytä tässä auringonpaistamisen aikaan päivällä. Sähköyhtiö kautta Ohomi tässä tapauksessa mainostettuna, niin sitten ostaa sitä markkinahintaan sen ylijäämä sähkö, mitä me itse käytetään. Sä oot varmaan tehnyt laskelmia, että siis se, että paljonko sä oot alun perin pistänyt tähän itse rahaa sijoittanut, niin koska se maksaa itsesi takaisin ja koska sä rupeat sitten oikein niin kuin tienaamaan tällä? No joo, ehkä ihan tolla tavalla olisi varmaan pitänyt tehdä, mutta kyllähän tämä aika houkuteltavaksi tehty, koska
ainakin tämä palvelutarjoaja, jolta me hankittiin tämä laitteisto, järjestelmä, voimala, niin, niin heillä on aika hyvä diili, että muistaakseni sai valita joko maksaa heti pois, tai sitten 5 tai 7 vuotta, ja niin sanotulla nollakorolla, joka ei ole siis sidonnainen minkä euriboreihin tai markkinakorkoihin, ja no, uskoisin, että noin 100% ihmisistä tai järjestelmähankkineista on, niin ottaa se 7 vuodella ja 0 korolla. Käytännössä tässä meidän tapauksessa se tarkoittaa sitä, että noin 100, olisi 102 vai 103 euroa, me maksamme nyt seuraava 7 vuotta kuukausittain tätä järjestelmää, ja vastaavasti samaa aikaa, kun otetaan, meillä on niin sanottu 11,7 kilowatin voimala, niin se reaalinen tuotto on 9,4 kilowattia, joka tarkoittaa sähköhinnoilla noin 2400 euroa vuodessa. Eli noin 200 euroa tasaiseksi laskettuna kuukausille. Toki se ei ihan niin mene, mutta näin käy yhteenvetona, niin 100 maksaa, mutta 200 tuottaa. Eli kyllä tämä järjestelmä varsin hyvin itse itsensä tässä kohtaa maksaa. Että kokonaishinnasta noin runsas kolmannes on tätä asennushintaa, niin siitä saa sitten vielä 2 tonnin kotitalousvähennyksen. Eli tässä mennään niin kuin, eipä tässä juuri riskejä ole, että tietysti kova riski on se, että jos sähköhinta tippuu ihan nollaan, mutta ehkä me pärjätään senkin kanssa. Hei, kiitos tosi paljon, kun sait tulla. Ei mitään. Kenkäpaneelista on jo niin paljon, että pulaa on sekä tarvikkeista että asentajista. Porilaisen omakotitalon katolla kiiltää aivan hiljattain asennetut aurinkopaneelit. Talon isäntä seurasi naapurin liikkeitä ja tilasi voimalan viime keväänä. Tärkein motiivi löytyy kukkarosta, ei niinkään vihreästä ajattelusta. No, kokonaisuus. Ehkä talouskärjellä mennään, mutta jos sitten vähän maailmaakin siinä sivussa pelastetaan, niin kyllä se mulle sopii. Vuorinen ei ollut hankkeessaan yksin, sillä esimerkiksi sähkönmyyntiyhtiö Oomi on tehnyt tänä vuonna jo 5-kertaisen määrän aurinkovoimalasopimuksia viime vuoteen verrattuna. Kyllä, aurinkosähköpuumi on päällä ja se alkoi ihan alkuvuodesta, että varmaankin nämä korkeat sähköhinnat ja sen lisäksi tämä Ukrainan sota, niin ne on vaikuttanut siihen, että kuluttajat haluaa olla osittain omavaraisia ja ne ovat laittaneet ostohousut jalkaa ja sitä aurinkopaneeleita tuntuu haluavan kaikki. Kysyntä on nyt niin kovaa, että tavara on loppua kesken. Paljon puhuttu komponenttipula konkretisoituu aurinkovoimaloihin liittyvissä osissa. Jopa nekin yksinkertaiset asiat, kun rostamattomat tuotteet on ollut ongelmia tämän sotatilanteen vuoksi. Paljon on teräsvalmistusta ollut siellä suunnalla ja ne on aiheuttanut sitten viiveitä sille puolelle. Toimitusajat ovat pidentyneet koko ajan ja joissakin tilauksissa asennuksia sijoitetaan jo ensi keväälle. Komponenttipula ei ole ainoa ongelma, sillä myös tekijöistä on pulaa. Et me ollaan kyllä koko ajan niitä asentajia pyritty niiden määrää lisäämään ja niitä hankkimaan kouluttamaan, mutta se on osoittautunut hyvin haastavaksi saada niitä niin paljon kuin tarve olisi. Että on varmaan se kaikki suurin haaste saada riittävästi hyviä asentajia hommiin. Tapio Vuorinen nauraa olevansa nyt sähkövoimaloitsija. Hän on tyytyväinen hankintaansa. Olen. Meidän on tilattu toisen samanmoisen järjestelmän kuin Lappeella mahtuu.